pelin tuomari. Hyvä samppaa, no mennä vaan! Mitä tapahtui? Sä oot maalia ilmatteeksi tolle, että mennään lähelle vaan sinne kovaan. Ei tarvitse mennä palloon kiinni vaan. Onko mikä muodostelma? Hyvä samppa, hyvä liike. Me vaan edellä ylöspäin meidän heitto. Sinne vaan. Just. Hyvä valinta, Juha, sinne vaan. Haetsu, kummalta puolelta. Hei, kyllä. Mitä nyt pitää nyt tää? Ylöspäin, ylöspäin! Perä vaan, perä vaan, perä vaan! Hyvä Juho, siihen vaan! Vielä vaan, vielä vaan! Vielä vaan, vielä vaan! Vielä vaan, vielä vaan! Joona, ota alaspäin! Alaspäin, alaspäin! Hyvä Joona! Sun on vielä! Hyvä hyökkää se honka! Varo niin! Se ei ole kuin. Oire, missä matat miehet! Lahte, oman maali puolelta! Elian ylöspäin vaan, ylöspäin vaan! Tuva, tuva, tuva! Just näin, se on ihan pelissä. Itse ota pallo pois! Älä kikkoa! Syötöllä! Valmiin, hieno yritys! Peliä, peliä, honka! Peli, peli, samppa! Vielä vaan! Roni! Joona, kato se vierestä! Joona! Kato selkä! Kato selkä! No niin, nyt on taaksepäin. Juho, kato vierestä. Kato pelaajat. Elia, kuka sun? Se on sun, se on sun. Me vaan, me vaan, me vaan. Seuraa, seuraa. No, tipu, tipu, tipu alemmas, tipu lähemmäs omaa maaliin. Vaikka, vaikka, kaikka ylhäällä. Mikä jäätsi, kaikka? Joona. Mikä jäätsi? Sillä jäätsi, jää ihan se kaa. Joona! Niin sit kun samppa, mee vaan ylöspäin. Elia, ota täältä. Elia. Miehet!
Otetaan seuraavaksi tästä tää. Laita vaan. Ajat pelottaa niin kauan, kunnes tulee vihellys. Pelaa. Mene. Perä. Täysillä. Eliel, tuu vaihtaa. Gabriel, me heittämään. Ei mitään väliä. Onko kenellä pallo? Kaikki kun Tää on päällä me liian kauas. Ollaan vielä vähän. Jalvaa. Niin Gabriel täällä näin, maalille päin. Maalille vaan, maalille heitto. Siihen vaan. Taasko väärä. Joona, tuu vaan mukaan. Tuo molemmat jalat maas, ei saa nousta heitossa. Ota vaan. Alvi loisto syöttö. Nyt on onko kiire alas. Hyvä. Alvi. No niin, missä vapaa miehen? Mitkä pitää? Lähemmäs. Ei tarvi. Se on hirveen epäselvä nyt pelaajille. Aro nyt. Gabriel, oma laita täältä. Oma laita. Ei tuu Samppa Ilmareen. Ihan laita asti, Gabriel. Kuvaa vielä. Jänikkää, just noin. Nikke, just noin. Hakee, Samppa hakee täältä laidasta. Gabriel, syötellä! No niin, alas! Juho! Ei mitään. Miten saadaan iso tila? Anni tää kaapia heittää nopeasti. Odota. Onka vaihtaa, Nikke ja Emil. Juha, tuu vaihtaa. Tule nyt nopeasti. Nopeasti. Ahti valmista. Ahti, superpeli. Superpeli, Ahti. Eli loppuun asti vaan! Loppuun asti!
Lappe hieno hyökkäys. Haluatko Juha seuraavaksi tähän vai kärkeen? Vaihdetaan seuraavaksi sinne. Syötöllä nyt! Hieno peli. Hienoa! Kohtia sitten silleen, että on valmiin kentällä. Mitä Oliver ei pelaa? Oliver. Tuossa Oliver on eri ryhmä. Maata pitki! Maata pitki syöttö! Ei mä en saa Oliveria, koska se on vielä eri ryhmä. Kappa! No, se on kyllä kyydillä. Kova! Loppu asti! Palloon! Missä ryhmä? Lyhyen ryhmä. Musta, punainen ja vihreä. Ja Tätte Nuts pelasi jo. Kahdeksalta on toi kappeli. Gabriel ylöspäin! Ylöspäin vaan! Hakee apuja! Oli. Joo, peli oli. Sitten Gabriel on laita. Oma laita taas täällä. Gabriel on täältä. Gabriel, tämä pelaaja. Tästä. Noni. Nyt. Gabriel, meidän kullapotku, me sinne vaan. Maalille, nopeasti. Nyt siitä laidetta pelaaja, Gabriel. Kamppa, tuu! Ei, hyvä peli, mennä tuolla maali. Yhden yhden. Tätä laajat vaan. Gabriel tää laajana. Neljä nyt pelaaja. Neljä. Hyvä syöttö. Jatka, jatka, Alvi. Voita pallo takas. Juha. Juha huuda. Upea peli Eliel. Kato Gabriel. Olen mennyt. Hyvä kokeilu. Hyvä yritys oli. Tärkeä pallo vaihtaa. Mä luulen, että just eri laitetaan. Mitä sä oot ihan kato. Täältä näin. Ota täältä. Eliel. Ota se. Ei, kun ota se pelaaja. Jaana kattoo sen. Gabriel toi 15. Ota Gabriel, seuraa. Ei, ota se pelaaja, älä palloa. Ota pelaaja. No niin sit. Nyt. Sama juttu taas. No, me ei Elielle tilaa. Eliel! Onks mä vaihos nyt? Kato vaan Juho! Juho! Nupsi he, Gabriel me sano. Heitä Samppa vaan. Samppa! Sitten maalille, maalille. Pyrä vaan. Okei, ei näe. Ei voi syöttää siihen. Sama juttu pelaajat, Juho 1, Samppa 1, Gabriel 1, Joona 1.
Juho heittää sieltä. Samppa hakee ylepää. Ai niin, nehän on vaihto paikka. Hei Niikke, tuo hyvä tapa missä on, että hyvä tulee. Juho hae ylepää. Ylemmäs. Eikö sieltä laidasta? Laidasta. Juho laita. Laitaan. Tule. Hyvä Rappe, normaali. Alvi, Rappe. Gabriel, Gabriel, tuu vaihto. Hyvä veto, Rappe. Hieno peli, tosi hieno peli. Pelatkaa hei, pelatkaa. Ei tarvis korjasta suoraan. Pelatkaa. No niin, sit perä. Atsu, loistavaa peli. Atsu taas. Atsu. No niin, sit Elien laidasta. Laitaa. Kiitos. Ketä pidätte? Elien. Hei! Joo, ne kato alha, alas! Taka! Ah, tarka. Joona, ei kun ai hommi. Miten voi olla? Hei! Thank you.